Tein sulle kotiviinin, mansikoista vain. Morjesta. No niin, tänään tiistai-päivä ja tässä nyt ihmeellisiä tehty, että lattiat on pesty. Hyvä, että kiiltää kerran kuukaudessa, niin kuin näkyy tuosta videolta. Niin kuin lattiat pestyy. Joo. Sitten täällä on jauhelihaa sulamassa. Mä en tiedä onko tää syötävää, mutta sen näkee se kun se sulaa ja sit pääsee haistelemaan sitä. Teepä tässä muuta ruokaa tänään olekaan. Makaronia tietysti. Tässäkin tulee ihan korvista ulos saatana. Mutta joo. Sitten kävin tuossa R-kioskilla, niin ostin taas näin Vestin sinistä. Tää on hyvä. Tää on erittäin hyvä rööki. Ei ollut kato enempää rahaa, niin mitään ruokaa ei saanut ostettua, mutta kun siivoisin tosta sohvan alta, niin löysin tästä näin jonkun röökin purujakin. Täällä on vielä, jumalaut, siellä on hyvät röökit saanut. Jotain filttereitäkin, kattokaa. Joo. Ei oikein näy, on siellä. Siellä on röökinpuruja, joo. Pitäis lakanat laittaa tänään tuohon sänkyyn. Pääsee nukkuu puhtaisiin vermeihin. Tehän tässä sen ihmeellisimpiä. Mä lähden tästä röökille varmaan nyt, että palataan näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.